Niin, tervetuloa tänne politiikan toimittajien yhdistyksen tilaisuuteen. Täällä tänään on keskustan puheenjohtajaehdokkaat esillä, eli Katri Kulminen, Annika Saarikko, Petri Honkonen ja Ilkka Tiainen. Ja tänään pyritään kysymään jotakin uutta ja uusia kysymyksiä, jotta saataisiin ehkä uusia avauksia, mutta voi olla vähän kova paikka, kun olette niin paljon kiertäneet Suomea nyt. Joo, tervetuloa vaan minunkin puolestaan siis politiikan toimittajien puheenjohtaja Huli Varis Ilta-Sanomista ja siis Hannu Pitkala Ylestä varapuheenjohtaja. Hienoa, että saatiin teidät tänne. Kiitos kutsusta. Helsingin ytimeen tässä on ainakin eräilemmästä aika lyhyt matka ollut tänne valtioneuvoston tiloista. Että tässä hiukan näitä taustoja, kun on tehnyt näitä kotiläksyjä, niin tässä on niin kuin, voisi sanoa, että vaatimatonta väkeä, että Petri Honkonen tänne sanoi, että tarvitset parasta, mitä keskustasta löytyy, että mennään keskusta parhaimmillaan niin kuin henkilöity Petri Honkosessa ja Annika Saarikko on puhunut politiikan supervoimasta ja oliko uusi inhimillisyys nyt, mitä haetaan. Ja Ilkka Tiainen on nimesti digiarkkitehti, oliko näin, ja Katri Kulmuni haluaa vielä sitten Suomen avaruuteen. Ja avaruushallinto. Suomihan on siellä jo. Niin. Okei, mutta pistetään itse tentti käyntiin. Joo, eli tiivis aikataulu, me lähdetään liikkeelle. Annika Saarikko, kirjoititte että, päivityksessä, että ette halua miettiä, että millainen kepu on tänään ja pitää olla vähemmän hässäkkää kepussa ja hallituksessa. Katri Kulmuni, onko siellä hallituksessa ollut hässäkkää ja onko linja ollut jotenkin eläväinen? Keskustahan ei voi olla. Ei liiemmin kokoomuksen taskussa tai sosiaalidemokraattienkaan kynnysmatto. Kyllä keskusta on oma itsenäinen toimijansa ja noudattaa niitä yhteisiä hallitusohjelman linjauksia. Mutta haluan sanoa, että kun minuakin on aivan maan vaivaksi asti kritisoitu, niin kyllä minä voin olla maan vaiva. Silloin jos pitää puolustaa suomalaista yrittäjää tai viljelijää tai Suomen työllisyyttä tai sitä, että yhä useampi pääsisi työn syrjään kiinni. Että kyllä näitä asioita kannattaakin puolustaa. Hallituspuolueiden käsitykset taloudesta eroavat erittäin merkittävällä tavalla. Ja jos saan jatkaa tähän vielä, niin on ihan selvää, että vuoden takaisesta meidän taloustilanteemme on dramaattisesti muuttunut. Talous sukeltaa aivan eri tavalla, mitä kukaan osasi ajatella. Ja siksi on tärkeää, että nyt sen sijaan, että kritisoidaan yksittäisiä firmoja tai mietitään, että mitä yksittäinen firma tekee, kaikki lähtee toimintaympäristöstä. Ja siihen poliittiset päättäjät voi vaikuttaa. Ja siksi on niin keskeistä, että tässä tilanteessa, kun talous sukeltaa kustannuskilpailukykyyn, ei voi tulla yhtä ainutta lisää kulua aiheuttavaa asiaa. Tämä liittyy siihen sähköveroasiaan, mistä hallitus on päättänyt jo talvella. Sitten siihen liittyy se, kun täällä kysyttiin niitä uutisia. Minun mielestäni energiaveropalautusta ei voi samassa ajassa poistaa. Sähkövero menee nollaan, mutta energiaveron palautus täytyy olla pidemmän aikaa ja se vaatii pitkän siirtymäajan. Päästökauppakompensaatiosta neuvotellaan. Ja kun mainitsin, että hallituspuolueiden käsitys taloudesta eroaa, niin siksi täytyy noudattaa sitä hallitusohjelmaa, sopia niistä työllisyystavoitteista ja toimista nyt 2 viikon kuluttua ja nostaa sitä työllisyystavoitetta korkeammaksi. Niin Annika Saarikko, mitä tarkoititte tällä, kun sanoitte, että vähemmän pitäisi olla hässäkkä? No tuo lausahdus touko kesäkuun vaihteesta liittyi hetkeen, jossa alkoi liikkua puolueen sisällä ja mediankin kautta huhuja siitä, että keskusta pohtii ratkaisuna tilanteeseen koronaviruksen keskellä, että onko järkevää jatkaa tässä hallitusyhteistyössä. Ja olen itse edustanut vakaasti sitä kantaa, että meillä on edelleen käsissämme aika epävarma tilanne sekä terveyden osalta, mutta nyt yhä enenevästi myös talouden osalta, koska vientiteollisuus ja sen vaikutukset alkaa näkyä vasta viiveellä siitä keväästä, kun globaaliin pandemiaan ja sen aikaan siirryttiin. Ja oletan ja odotan, ja kun seurasin politiikkaa sivumalta viimeisen vuoden ajan, niin kyllä suomalainen politiikka oli kuitenkin parhaimmillaan niissä hetkissä suomalaisten ihmisten kannalta, jolloin päättäjät kykeni yhteistyöhön, löysivät vähintäänkin pienimpiä yhteisiä nimittejä ja jättivät pikkupolitikoinnin sivuun, mielikuvapolitikoinnin sivuun ja keskittyivät asioiden hoitoon. Ja tämä on viestini myös tästä eteenpäin, siitä huolimatta, että meillä on, aivan kuten Katri totesi, varmasti ja onkin merkittäviä eroja vaikkapa talouspoliittisessa linjassa, mutta sen takia suomalaiset on meidät valinneet, että me kyetään niistä myös sopimaan.
Annika, sinähän olisi voinut kilauttaa mulle kesäkuun alussa, kun sanoit, että mediassa oli spekulaatiota, niin keskustasta se selviää kyllä aina. Palataan tähän yksityiskohtaan. Voidaan käydä se ihan erikseen vielä läpi, mutta koko keskusta-eduskuntaryhmä oli aika autuaan tietämätön siitä, mitä juuri sinä viikonloppuna puolueessa tapahtui. Se on menneiden kaivelua. Totesi vain, että se kuva, joka meistä ja sitä kautta hallituksesta syntyi, ei ollut omiaan luomaan vakautta suomalaisten silmissä. Vaikka antaa kulkuneet vielä mahdollisuus tähän, että sen verran kaivellaan menneitä, niin oliko siellä joku tämmöinen yleinen epäselvyys sitten keskustan hallituksessa olemassa alkuista? Ei ollut. Kyllä se epäselvyys taisi olla enemmänkin median keskuudessa olevaa epäselvyyttä, mutta keskustalla ei ole ollut mitään epäselvyyttä sen jälkeen, kun me olemme Säätytalolta lähteneet vuosi sitten, että missä joukossa me seisomme. Me seisomme siinä joukossa, joka puolustaa isänmaata, työllisyyttä tässä maassa ja tekee tavoitteellisesti toimia, että yhä useampi suomalainen pääsee työn syrjään kiinni. Tästä ei ole ollut epäselvyyttä. No, Saarikolle ei siis tahtopolitiikka maistu, se on nyt käynyt selväksi. Miten Petri Honkonen nyt näkee tämän asetelman? Ja keskusta nyt nekin olla voimakkaampi ikään kuin voimisella hallituksessa tässä suhteessa vai nimenomaan tukea pahasti hallitus? Siis tilannehan on se, että kyllähän keskustan piireissä, keskustan kentällä ja myös julkisuudessa käydään paljon sitä keskustelua, että kestääkö keskusta hallituksessa, pysyykö keskusta siellä. Se on niin kuin tosiasia, että semmoista keskustelua käydään. Ja niin kuin silloin kuukausi sitten, kun lähdin tähän puheenjohtajatehtävää tavoittelemaan, sanoin, niin tämä tilanne rauhoittaa. Hässäkkää on ollut hallituksessa, sitä ei kukaan voi kieltää. Se on näkynyt kansalaisillekin päin, minusta se on rehellistä, se myöntää. Kysyn vaan, että onko ollut semmoista hallitusta viimeisen 10 vuoden aikana, jossa ei olisi ollut hässäkkää. Olennaistahan on tietysti se, että mitenkä hallitusta johdetaan ja mitenkä pääministeripuolue, jolla kiistatta se vastuu siitä hallituksen liiman synnyttämisestä ja hallituksen koossa pitämisestä on, mitenkä pääministeri ja pääministeripuolue sitä johtaa. Siitähän loppujen lopuksi on kyse. Jos katsotaan esimerkiksi edellistä hallitusta, Juha Sipilä laittoi itsensä peliin. Myös vaikeissa, pienemmissä asioissa hän laittoi aina itsensä peliin. Ja hallitus pysyi vaikeista päätöksistä huolimatta toimintakykyisenä loppuun saakka. Ja kyllä mä peräänkuulutan SDP:ltä myös nyt tässä hallituksessa, kun he ovat pääministeripuolueen johtajuutta, varsinkin kun eletään tämmöisen kriisioloissa. Onko SDP:n siis, onko tämä kritiikkiä myös pääministerin suuntaan, onko se johtajuus ollut sitten jotenkin heikkoa tai jotenkin vajavaista? No mä ajattelen niin, että kun näissä kriisinoloissa eletään, niin kyllähän tämä on osoittanut sen, että tässä Suomen kriisijohtamisjärjestelmässä on paljon kehitettävää ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin on kannattanut vahvasti tätä tasavallan presidentin nyrkkialoitetta. Mutta kyllä tällaisissa kriisinoloissa se johtaminen pitäisi keskittää sinne valtioneuvostoon, eli selkeämmin narut pitäisi olla pääministerin käsissä. Olen sitä mieltä, että Suomi on edelleenkin tämän pandemian johdosta kriisissä ja tilanne on tämän kaltainen. Mutta totta kai keskustallakin pitää olla selvä linja ja keskustan pitää tämä tilanne vakauttaa, niin kuin sanoin. Ja itse ajattelin niin, että me ollaan hallituksessa Suomen elinvoimaisuuden, yrittämisen edellytysten, talouskasvun edellytysten ja sen, että suomalaisissa perheissä on työtä sen takia. Ja myös se on niin kuin se reunaehto ja perälauta siihen, että siellä hallitusyhteistyössä keskusta myöskin sitten jatkaa. No, maistuuko Ilkka Tiaiselle tällainen nyrkkijohtaminen koronan suhteen tai sitten hallituksessa? Eli miten kommentoit tätä johtajuutta ja keskustan hallituksessa ollaan? No siis kyllä me ollaan sellaisessa tilanteessa tietysti niin kuin koko kansakuntana ja tietysti Eurooppana, että kaikki mahdollinen osaaminen tarvitaan, että päästään tästä ylös. Ja mä niin kuin ajattelen esimerkiksi, katsoin tänä aamuna pääministerin lausuntoa, niin mä ajattelin, että hän tarvitsee selkeästi sinne nyt tukea, yrittäjyyden ymmärrystä, työllisyystoimien ymmärrystä, miten niitä työpaikkoja synnytetään. Se ei ole hallitus eikä kansanedustajat, jotka luovat työpaikkoja, vaan kyllä se on yrittäjät ja yritykset. Ja nyt mun mielestä sinne tarvitaan, ja mä oon siinä niin kuin antanut kaiken osaamisen, ja meillä on valtavasti osaamista meidän puolueessa. Meidän puolue on todella tärkeä tässä puoluekentässä Suomessa sen osaamisen suhteen, ja sen takia on tärkeää, että me ollaan hallituksessa. Mutta tässä toivottiin uusia avauksia, ja mä nyt ajattelin tällaista, että niin kuin ministeri Saarikko tuossa sanoi, että kun kaikki puolueet tuli yhteen tämän kriisin hoitamisessa,
niin kyllä me voitaisiin niin keskustana lähteä avaamaan sellaista, että miten tämä Suomen hyvinvointivaltio seuraavat 100 vuotta niin kuin poliittisesta johtamisesta, että joku Sveitsin malli niin kuin tällainen, missä mennään kohti parlamentarismia, olisiko se niin kuin Suomessa mahdollinen? Että kyllä me voitaisiin avata se keskustelu kaikkien puolueiden kesken, koska tulokset on aika hyviä ollut tässä. No niin, hyvä. Annika Saarikko halusi vielä ilmeisesti tähän hässäkkäasiaan kommentoida. Niin, totta kai tämä on myöskin niin kuin politiikan tekotapa. Kun sanottiin, että ei maistu tahtopolitiikka. Kyllä pitää olla tahtoa. Ja keskusta on varmaan monen suomalaisten silmissä, ja onkin minustakin, ja se on mahtava juttu, tosi omaleimainen puolue. Mutta ei se tahto auta, jos ei ole taitoa sopia. Ja sen takia me tarvitaan näitä molempia. Ja mun mielestä viime päivien keskustelu Suomessa on muistuttanut aika hyvin siitä, että puolin tai toisin syyttely, siis puolin tai toisin syyttely siitä, kenen virheitä, mitä on tehty väärin, ne ei tuo kaipolaan yhtään työpaikkaa automaattisesti takaisin. Ei pelasta yhdenkään niiden 1000 000 ihmistä ja heidän perhettään koskevan niin kuin rakennemuutoksen tilannetta, ellei ryhdytä yhdessä toimiin ja ratkaisuhakuisuuteen. Ja kyllä musta kysymys on niin kuin toimintatavasta, johon liittyy sit myös se, minkä Petri nosti esiin, että tässä on varmaan niin kuin pari semmoista kipukohtaa, jotka keskustan pitää niin kuin itselleen myöntää reilusti. Toinen on se, että meille on uutta olla hallituksen kakkospuolue vastuussa. Meidän elinkaaren aikana se on uusi asia. Että pääministeripuolue on joku muu kuin keskusta silloin, kun me ollaan hallitusvastuussa. Ja toinen on tämä paljon puhuttu aihe siitä, että oliko niin kuin järkevää mennä mukaan hallitukseen. Ja musta tämä koronakriisi on muistuttanut, että keskusta on aina ollut vastuussa vaikeina kriisin aikoina. Ja myöskin meidän pitäisi pikemminkin kertoa suomalaisille, että se kertoo yhteistyökyvystä ja sillanrakentajuudesta kuin selkärangattomuudesta. Ja varsinkin viime päivien minusta aika vasemmistolaiseksi käyvä keskustelu muistuttaa siitä, että keskustan kaltaiselle puolueelle ei vasemmistolaiselle puolueelle on valtava tilaus tässä hallituspohjassa. No niin, hyvä. Nyt että pääsette linjaamaan sen keskustan olemuksen 30 sekunnissa. Nimittäin keskustasta on tullut puolueen oman analyysin mukaan nopeasti yli 55-vuotiaiden puolue. Suurimmissa kaupungeissa kannatus on heikkoa. Karkeasti voi todeta, että mitä koulutetumpi on, sitä epätodennäköisemmin äänestää keskustaa. Kannatusta on menetetty ydinalueella perussuomalaisille. Mitä lääkkeelle aiotte nostaa puolueiden poliittisen kuoleman partaalta, ja puheenjohtaja Kulmuni voi vaikka aloittaa jotain tasapuolista nyt kaikille semmoinen 30 sekuntia. Huomasitte viikonlopun tutkimuksen, jossa perussuomalaisia tuotiin esille. Me menetimme viime vaaleissa 200 000 ääntä, joista toinen 100 000 epäilemättä perussuomalaisille. Olen kirjoittanut tästä pamfletin ja toivon, että luette sen, koska kysymys on alueellisesta tasa-arvosta. Jos ihmisillä on käsitys, että heistä ei välitetä, missä tahansa he asuvat tässä maassa, niin tuloksena on se, kannatus laskee. Ja keskusta on se puolue, joka huolehtii ihmisistä missä tahansa ja asuvat tässä maassa. Ja se erottaa meitä muista puolueista. Hyvä. 29 sekuntia. Siitä vaikka Saarikko jatkaa. Keskustan sanomassa ei sinänsä ole yhtään mitään vikaa. Ja meidän asialinja on kohdallaan. Ongelma on se, että mielikuva suomalaisilla puolueistamme on kovin toinen kuin meidän omilla toimijoille. Tähän puolueeseen pitää palauttaa innostus tekemiseen ja itsetunto siitä roolista, jota me ollaan pidetty. Se tarkoittaa, että tämän puolueen pitää kyetä olemaan luottopuolue. Luottopuolue suomalaisille lapsiperheille, luottopuolue maakunnille ja elinvoimalle ja osaamiselle siellä. Ja tämän puolueen pitää olla luottopuolue ahkeruudelle, yrittäjäisyydelle ja sitä kautta myös palkansaajille. Niin, 8 sekuntia ja Petri Kaukonen. Mun mielestä se suurin ongelma, minkä takia suomalaiset on menettäneet luottamustaan keskustaan, on se, että suomalaiset ei tiedä, minkä puolesta keskusta on. Tahtopolitiikka ei riitä, jos ei ole visiota. Ja pitää olla selvä tavoite. Ja se tavoite on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen. Meidän pitää tuoda sillä omalla työllämme esiin se oikea tilannekuva, mikä on se, että 10 vuoden päästä meidän hyvinvointiyhteiskunta on mennyttä, ellei nyt tartuta voimakkaisiin toimiin talouskasvun, työllisyyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi Suomessa. Vain tästä alkialaista linjaa, missä alkia sanoi aikana, että maalaisliittolaiset rakentavat olemassa olevien olojen pohjalle tulevaisuuden mittapuilla. Eli meidän pitää määritellä ne tulevaisuuden mittapuut. Menestysresepti on sellainen, että avaa visioilla, haasta substanssilla, aja häpeilemättömästi itsenäisen Suomen etua ja EU-yhteistyötä ja johda niin, että jokainen voi olla oma paras itsensä. Hyvä, se oli napakka. Ja jos seuraavaksi mennään linja-asioihin, eli linjauksiin, joita olette ehkä tehneet ja miten niitä myydään eteenpäin. Annika Saarikko, olet sanonut, että päästöjä voidaan
verottaa tiukemmin kuin nykyään, mutta se pitää tehdä alueellisesti reilulla tavalla. Miten tämmöinen myydään keskustaan kenttäväelle siellä, missä etäisyydet ovat pitkiä? No juuri se jälkimmäinen lause on siinä oleellisin, alueellisesti oikeudenmukaisella tavalla. Tämä liittyy esimerkiksi liikenteen verotukseen ja siihen, mistä muun muassa Matti Vanhanen on minusta ihan kiinnostavalla tavalla pohdiskellut aihetta, että miten me voitaisiin vahvistaa järjestelmää niin, että alueilla, jossa se on välttämätöntä, se liikkuminen esimerkiksi omalla autolla, ja niitä alueita on tässä maassa valtavan paljon, ei tarvitse pelkästään ajatella heti pohjoista Suomea, vaan aika muutaman kymmenen kilometrin päästä tästäkin Senaatintorista, se on elämän välttämättömyys. Eli silloin, että voisi suhteutua myöskin siihen niin kuin välttämättömyyteen ja tarpeellisuuteen. Vastaavaa pohdintaahan me ollaan käyty myöskin niin kuin sähkön hinnoittelun ja sen siirtohinnoittelun osalta, että miten tässä voisi näkyä alueelliset erot. Tätä muun muassa tällä tarkoitan. Mutta uskotaanko kentällä, jos sanotaan, että alueellisesti reilulla tavalla, niin että miten se myydään tämä viesti? No ehkä juuri sillä, että tällä hetkellä mikään näistä järjestelmistä ei ole erityisesti alueellisesti reilu, vaan se on täysin lähtökohtaisesti sama bensan hinnan niin kuin nosto, oli kysymys sitten tankkaamisesta täällä tai Itä-Suomen harvaan asutulla alueella. Eli juuri siksi, että järjestelmä muuttuisi reilummaksi. Se on minusta sitä kautta viesti, joka varmasti keskustalaisia ja siellä niillä alueilla asuvia ihmisiä puhuttelee ja arjessa myöskin kukkarossa tuntuu. Eikö se ole paikannusjärjestelmä joka silloin? Kyllä, esimerkiksi tätä tarkoitan. Minä en kyllä kannata sellaista paikannusjärjestelmää. Minusta ihmisillä täytyy olla vapaus liikkua ilman, että heitä seurataan valtiollisesta toimesta. Ja kyllä miten sä sitten toteutat tämän alueellisen reiluuden? Bensaveroa ei saa kiristää. Ja minä ajattelen, ja siitähän on klausuulit olemassa, ja se oli meille niin kova paikka, että me mietittiin, että lähdetäänkö me hallitukseen ollenkaan. Sehän ei lisää. Minä ajattelenkin, että tärkein keino siihen, että sen sijaan, että me tuetaan venäläisen öljyn tuontia, niin me vaihdetaan sitä käyttövoimaa biokaasulle, joka itse asiassa kyllä nostaisi meidän monessa mielessä meidän kotimaisen energiakäytön omavaraisuutta, nostaisi työllisyyttä, että se käyttövoiman muuttaminen on kaikista tärkeintä siellä. Suomi voi tosissaan olla suurvalta siinä, että kuinka meillä on uusiutuvia polttoaineita olemassa. Nyt kommentti siitä, että kun mä sanoin tuossa, että haasta substanssilla, niin mä tarkoitan just sitä, että me ollaan se asiantuntija, joka ymmärtää, miten luonto toimii. Meillä on 4,4 miljoonaa hehtaaria ojittamatonta suota, joka sitoo 4,4 miljoonaa tonnia vuodessa hiilidioksidia. Sitä ei ole missään laskuissa. Sama lehmät, kaikki muut maatalous, se nurmi, jota lehmät syö, josta tulee maito, se sitoo hiiltä, se pitää saada laskuihin mukaan. Sama metsissä ja muissa, ja se pitää, niin kuin, meidän puolueena pitää olla se, joka tuo tämän niin kuin, oikein tavallaan luonnon ja tämän hiilen sitomisen hiilitaseen kaiken muun tämän keskustelun niin, että se ei ole pelkästään puhuta päästöistä, koska me jätetään paljon laskematta sitä sitomista. Meidän tase on epäsuhteessa niin hiilitase. Jatketaan poimintoja linjapapereista. Katri Kulmuni, nostat esiin tiettyjen ulkomaalaistaustasten tekemät seksuaalirikokset ja huumausainerikokset. Niin pyritkö tällä avauksella nostamaan saamaan perussukannattajat takaisin keskustaan vai miksi nostit tämän asian esille? Keskusta on menettänyt kannattajia myös perussuomalaisissa, täytyy tietenkin tunnustaa ihan rehellisesti. Vierailin syksyllä Ruotsissa ja kysyin kollegalta siellä, että mikä on kaikista suurin keskusteluaihe politiikassa. Ja hän sanoi, että jengirikollisuus. Mulla loksahti suu auki, nimittäin minä tulen länsirajalta ja minä olen kasvanut puoliksi Ruotsissa ja tunnen sen maan erittäin hyvin. Mutta kyllä se on huolestuttavaa, miten integraatio ei ole kaikilta osin onnistunut siellä, miten on huumeiden käyttöä kasvanut, miten jengirikollisuus on voimistunut. Ja tässäkin on kysymys itse asiassa integraatiosta. Ja siinä on kysymys myös alueellisesta tasa-arvosta. Minusta ei ole oikein, että vaikkapa Helsingissä on jatkuvasti kaupungin osia, joissa on koulumenestys heikompaa, työttömyys korkeampaa, äänestysaktiivisuus matalampaa. Ja näillä alueilla aika monesti taitaa olla niin, että siellä on myös paljon maahanmuuttajia. Ja siksi heidän integraationsa on kaikista tärkeintä, että he pystyvät rakentamaan omalta osaltaan tätä maata eteenpäin. Pystyvät pääsemään kiinni elämän syrjästä, työn syrjästä, suomen kielen opiskelemaan. Ja se on tietenkin poliisin tekemä tilasto ja analyysi, johon myös sillä pamfletissani viittaa. Petri Honkonen, haluat räjäyttää asumistukijärjestelmän. Te puhutte paljon köyhän asiasta. Miten tämä räjäyttäminen siihen istuu? Räjäyttämisellä en tarkoita sitä, että ihmiset joutuisivat sellaiseen asemaan, että he eivät saa niin kuin sosiaaliturvaa siihen asumisen korkeisiin kustannuksiin. Siitä ei ole kyse. Se, minkä takia nostin tämä esille, on se, että asumistuki nostaa niitä vuokrakuluja
ja asumistuen kustannukset kasvaa. Esimerkiksi viime vaalikaudella ne kasvoi satoja miljoonia euroja pelkästään asumistuen kustannuksia. Siinä on kyse siitä, että tavalliset ihmiset eivät yksinkertaisesti pysty enää asumaan oman toimeentulonsa varassa suurissa kasvukeskuksissa. Ja se on todella epäinhimillistä ja se eriarvoistaa, luo myös sitä kaupunginosien välistä eriarvoisuutta. Ja tämä järjestelmä pitäisi uudistaa, kun sosiaaliturvajärjestelmän kokonaisuudistusta tehdään. Ja pidän myös tärkeänä sitä, että kohtuuhintaista asuntotuotantoa myös edistetään. Että on paljon on viisaammat henkilöt, joiden pitää olla mukana siinä valmistelussa, että mitä tällä järjestelmällä tehdään. Mun mielestä jotain pitää tehdä, koska se asumistuki valuu sijoittajien, vuokranantajien taskuun, muun muassa ammattiyhdistysliikkeen taskuun, ja se ei voi jatkua näin loputtomiin, koska yhteiskunnan varat ei yksinkertaisesti riitä, ja ihmisten tilanne ei parane, koska ne vuokrat vaan nousee. Saa lyhyesti kommentoida näitä molempia huomioita. Ensinnäkin olen aivan samaa mieltä tästä meidän tiettyjen alueiden eriytymisongelmista ja maahanmuuttajien niin kuin muodostumisesta niin kuin tiettyihin yhteisöihin, jossa silloin niin kuin sopeutumista ja ymmärrystä suomalaisesta yhteiskunnasta ja kulttuurista ei parhaalla mahdollisella tavalla toteudu. Vastaus tähän on ennen kaikkea työ, myös maahanmuuttajien työllistyminen. Sitä en osaa sanoa, miten rikostilastot ja muut tähän, niin kuin, tähän teemaan suoraan kytkeytyy, mutta kun tiedämme, että näillä alueilla ja näillä väestöryhmillä on erityisiä ongelmia, jotka varmasti kumpuaa näistä. Mutta sitten ikään kuin ajatus siitä, että onko tämä se tie, jolla keskusta niin kuin palauttaa luottamusta perussuomalaisten suunnasta. Mä ajattelen, että tämä puolue ei voi koskaan olla niin kuin pikkuperussuomalaiset, vaan me ollaan aina oltu omaleimaisesti vastuunkantajia, ei pelkkiä ongelmien latelijoita. Tämä Petrin ajatus tästä asumistukijärjestelmästä on niin kuin tosi tärkeä. Ylipäätään ottaen mä ajattelen, että yksi keskeisimpiä asioita, joita suomalaiset miettiä, joihin me poliitikot ollaan oltu hiukan kyvyttömiä vastaamaan, on koko tämä asumisen problematiikka. Liian kallista asumista pääkaupunkiseudulla ja toisaalta kohtuuton kiinteistöjen arvonlasku maaseudulla ja itse asiassa paljon myöskin pienissä kaupungeissa. Kokonaisen kerrostalon saa helsinkiläisen yksiöhinnalla aika monesta paikasta. Mulla ei ole tähän, mä sanon suoraan, niin yksin mitään vastauksia tarjota tämän kaiken kehityksen muuttamiselle. Musta tähän keskusteluun pitäisi kutsua suomalaisia toimijoita, suomalaista pankkikenttää ja myös näitä isoja kiinteistöomistajia, jotka paljolti tätä asumistukijärjestelmän tuottoa taskuihinsa käärii, mihin musta Petrikin tuossa viittasi. Että ehkä niin kuin ainut semmoinen niin kuin orastava merkki, johon on kiinnittänyt huomiota, liittyy nyt siihen, että muuttotilastoissahan näkyy nyt pientä väreilyä pois pääkaupunkiseudun suunnalta, ennen kaikkea pienempiin kaupunkeihin. Ja tämä korona varmasti on tullut muuttamaan meidän arvostuksia monella tavalla ja myös asumisen arvostuksia. Ja tältä osin se voi olla, että ihmiset alkavatkin muuttaa tätä järjestelmää itse omalla käytöksellään, mutta poliitikkojen pitäisi kyetä siihen myös reagoimaan. Ja tähän liittyy nämä etätyön ja monipaikkaisuuden kysymykset. Ei, Katri Kolmanen. Ihmisillä täytyy olla toivoa ja luottamusta, missä tahansa he asuvat, että Suomen keskusta on heidän asiallaan ja pitää heidän puoltaan, tekee työtä sen eteen, että heillä on hyvä elämisen edellytykset, missä tahansa he asuvat. Ja tämän ääneen sanominen ei tarkoita sitä, että pitäisi puhua jotenkin perussuomalaisuudesta. Kysymys on toivosta ja luottamuksesta ja siitä arvostuksesta jokaista suomalaista kohtaa, joka omalta osaltaan rakentaa tätä maata. Ja sitä luottamusta keskusta ei valitettavasti vuosi sitten vaaleissa saanut. Jos jatketaan tähän maahanmuuttoasiaan vielä ja tähän erottautumiseen perussuomalaisista. Mun mielestä keskusta ei perussuomalaisille pärjää yrittämällä matkia tai omaksua näitä samanlaisia vihan herättämisen keinoja, mitä heillä on muualta tulleisiin ihmisiin. On selvää, että Suomi tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa. Ja on selvää, että hädänalaisia ihmisiä maailmassa pitää auttaa YK ja muiden järjestäytyneiden järjestelmien kautta. Mutta se turvapaikanhaku, että vaelletaan Euroopan halki, ei se voi olla se väline, jolla tätä asiaa ja ongelmaa maailmassa hoidetaan. Eikä tietysti saa olla myöskään sinisilmäinen sen suhteen, että tietyissä ryhmissä tehdään tiettyjä rikoksia enemmän kuin toisissa ryhmissä. Se, millä me perussuomalaisille pärjätään, on vastaamalla niihin perusongelmiin, minkä takia ihmiset menee tämmöiseen vihaan mukaan. Ja se on sen yhteiskunnallisen aseman, toimeentulon ja tulevaisuuden menettämisen pelko. Ja siihen avainasia on se talouskasvu ja työ, koska työn kautta kiinnittää yhteiskuntaa, aivan kuten tässä Annikkakin aikaisemmin totesi. Toivon, että kaikki puolueet puhuvat maahanmuutosta. Siksi minäkin olen kirjoittanut oman pamflettini maahanmuutosta, koska ei se ole mitenkään perussuomalaisten yksinoikeus, vaan kannustan siihen kaikkia puolueita. Tosi lyhyt. Meillä on tällainen keskustelu, tämä maahanmuutto, niin se on sellainen ämpäri, mikä on sullottu kaikki. Siellä on pakolaiset, siellä on työperäinen maahanmuutto siellä. Mä peräänkuulutan niin kuin
oikeilla termeillä oikeita keskustelua, mutta sitten se tärkein asia niin kuin mun mielestä politiikassa on, että me ollaan hoitamassa yhteisiä asioita. Jos me juostaan niin kuin äänien perässä, niin silloin me epäonnistutaan. Ja meidän yhteisten asioiden hoito pitää olla niin iso, että ihmiset katsoo, että vau, wow, noi hoitaa meidän yhteisiä asioita, ne vie meidän yhteiskuntaa eteenpäin, ne rakentaa meidän hyvinvointivaltiota, ja silloin ne äänet seuraa. Mutta jos me juostaan perässä, niin me hävitään tänne. Just näin. Jatketaan vielä näitä linjapapereita ja niiden ulostuloja, mitä olette tehneet. Ilkka Tiainen, sanoit, että ja kuvailit itseäsi EU-faniksi. Miten suhtaudut EU-elvytysrahasta? Olen perustuslakivaliokunnan kanssa täysin samaa mieltä. Se sotii meidän perustuslakia vastaan, ja sitten se isoin ongelma on siinä se, että se olisi sama asia, mä käytän metaforaa. Jos Helsinki perustaisi nyt tilin, johon se vaatisi, että jokainen kunta Suomessa antaa takauksen, ja siihen pantaisi 750 miljardia, ja sitten Helsinki lainaisi sen näille kunnille takaisin, niin että ne velkaantuisi. Niin se on järjetön mekanismi. Eli siinä pitää olla järkevä mekanismi, joka voidaan toteuttaa Finveran kaltaisten, ja sieltä vaikka tukiostajien tai lainotuksen tai muiden kautta. Mutta se, että tämä mekanismi sinällään on järjetön, ja siihen ei auta se, että laitetaan katto. Mä toivoisin, että kaikki lukisi tämän 20-sivuisen paperin, koska tämä on hyvin selkeä. Ja se osa, että meillä on katto, niin se on vain pieni osa siinä. Tämä pitää muuttaa. Se on pakko muuttaa, tai me mennään tällä liittovaltion, ja tämä ei ole tilapäinen, tämä kestää vuoteen 2058 asti. Mä oon silloin 80-vuotias. Miten Honkonen, onko se järjellinen vai järjetön mekanismi? No se mekanismi olisi voitu minun mielestä tehdä paremmin. Siinä olisi ollut muitakin vaihtoehtoja, kuten monet taloustieteilijät on todenneet. On selvää, että EU:ssa tarvitaan, Euroopassa tarvitaan elvytystä. Siitä varmasti kaikki ollaan samaa mieltä tämän talouskriisin tullen, ja se on myös Suomen etu. Mutta tämä tapa, millä se nyt toteutetaan, niin suomalaiset ei sitä hyväksy laajasti ottaen, ja eikä monen muun Euroopan maankaan kansalaiset hyväksy. Ja EU:n kannattajana, eurooppalaisen yhteistyön kannattajana, mä oon todella huolestunut siitä, että tämä ratkaisu vie EU:lta tuen pois Euroopan kansalaisten keskuudessa. Koska EU, niin kuin kaikki muukin kansainvälinen yhteistyö, on pienen maan turva. Ja mä pahoin pelkään, että tämä oli jälleen yksi askel EU-komission lyhytnäköisyyttä viedä kansalaisten luottamusta Euroopan unioniin pois. Ja se saattaa johtaa pahimmillaan siihen tilanteeseen, että koko järjestelmä ennen pitkään hajoaa, koska ihmiset ei sitä enää tue. Niin, tämä on tulossa syksyllä eduskunnan käsittelyyn. Miten keskustan pitäisi suhtautua siihen? No siis keskusta ei mun mielestä näissä EU-asioissa voi olla jarrumiehen paikalla, vaan pitää olla kuskin paikalla. Selvää on, että tämä juna jyskyttää nyt, jos tämä raidetta niin pitkälle eteenpäin, että ei tätä enää voi, keskusta ei voi tätä mun mielestä kaataa, eikä Suomikaan tätä pakettia voi kaataa. Se on nyt vaan kylmä tosiasia, vaikka se on huono ja väärällä tavalla toteutettu. Tämä keskustelu puolueessa olisi pitänyt käydä, kun tiedämme hyvin nämä keskustan traumat EU-jäsenyyteen liittyen, se miten tämä jakoi puoluetta silloin yli 20 vuotta sitten, niin se jakaa tavallaan edelleen. Tämä keskustelu olisi pitänyt käynnistää silloin keväällä, kun hallitus linjasi nämä reunaehdot, millä lähdetään tähän neuvotteluun. Nyt siitä on sovittu jo huippukokoustasolla, niin ei siinä voi enää sitten perääntyä. Tämä lausunto on tullut 29.6. että keväällä ei ole voinut tämän lausunnon pohjalla käydä keskustelua. Paljonhan on syntynyt vasta siellä huippukokouksessa. Suomella oli kolme tavoitetta. Että se on lyhyempi laina-ajaltaan, että se on lainapainotteisempi laina-ajaltaan ja että se on lyhyempi lainapainotteisempi. Ja sitten Suomi sai oikeastaan yhden niistä tavoitteista läpi kolmesta, mitä meillä oli. Se, että se on lainapainotteisempi, mutta se ei myöskään pienentynyt se paketti, vaan se on 750 miljardia edelleen. Meidän kannalta on tietenkin merkittävää, että siinä on kaikki EU-maat. Ei ainoastaan euromaat, vaan kaikki EU-maat. Ja totta kai se ei ole perusteltavissa millään muulla kuin sillä viruksella, koronalla. Tämä ei ole talouspolitiikan seurausta, vaan tämä on lääketieteellisen viruksen seurausta. Ilman koronaa tällaista pakettia olisi koskaan tullut. Eikä olisi pitänytkään tullut. Olet kuitenkin sen kuitannut valtiovarainministerin roolissa nyt sitten kritisoi tätä pakettia, tätä ratkaisua. Niin eikö tässä ole vähän tämmöistä kaksella raiteen laitosta? Suomi sai kolmesta tavoitteesta yhden läpi. Ja tämä on kompromissi EU-tasolla. Joten kyllä minä voin sen sanoa ääneen, että minusta se ei ole niin hyvä kuin se olisi voinut olla. Mutta kaikki EU-maat ovat siihen sitoutuneet, niin myös Suomi. Entä Saarikko? No, keskusta on hallituksessa ollut mukana. Me ollaan oltu tietoisia näiden neuvottelujen kulusta. Me tiedetään myös, että tässä samassa yhteydessä sovittiin EU-rahoituskehyksistä, joiden neuvotteluiden saantoa voidaan pitää ihan vähintäänkin kohtuullisena suomalaisen maatalouden ja Itä- ja Pohjois-Suomen kannalta. Pitää muistaa, että ne olivat osana tätä kokonaisuutta.
Ja me tiedettiin, mihin suuntaan nämä neuvottelut on kallistumassa. Ja kyllä, mä yhdyn siihen niin kuin tavallaan perustavanlaatuisempaan arvioon siitä, että tämä ei voi olla EUn tie, ikään kuin ilman, että me käydään perustavanlaatu oleva keskustelu perussopimustasolla. Ja ennustan, ja on musta jo aivan selvää, että tästä käydään niin kuin pitkä juridinen hiusten halkominen siitä, että noudattaako tämä sitä, mihin jäsenmaat on liittyessään sitoutuneet. Ja ehkä niin kuin vielä sitä juridisen ja poliittisen keskustelun sekoittumista oleellisempaa on se, että onko poliittisilla päättäjillä kykyä perustella, miksi tämä tehtiin, liittyen tähän niin kuin ajankohtaiseen elvytystarpeeseen Euroopassa, että me maanosana pärjätään kokonaisuutena, miten Suomelle tämä oli merkittävää niin kuin vientimaana ja että Euroopan talous elpyy. Mutta kyllä myös on niin kuin kansallisesti erittäin merkittävää miettiä, että mihin tältä paketista Suomen saamat rahat, vaikka se on vähemmän kuin se, mitä me ikään kuin sitouduimme ja annoimme, mihin ne kansallisesti käytetään, että näkyykö se raha eri puolilla Suomea aidosti uuden kasvun moottoreina. Ja vähintään yhtä tärkeää on seurata, että se sekä laina että suora raha, joka EU-maissa pahimmin koronavaurioittamalle vaikkapa Italialle annetaan, että nostaako se sen maan aidosti. Että voidaanko me nähdä tämän kaltaisilla toimilla vaikuttavuutta. Mutta olen aivan, niin kuin minusta mä en ole tunnistanut tässä, ainakaan näissä julkisissa puheenvuoroissa, suuria keskustelueroja tai näkemyseroja meidän välillä siitä, että keskusta on sitoutunut tähän pakettiin, mutta ei ole valmis rakentamaan eurooppalaista liittovaltiota, johon liittyy niin kuin pysyvä ajatus yhteisestä velkaantumisesta. Ja nyt on ilmeisesti muiden kollegoiden kysymysten vuoro, vai oliko Ollilla vielä? Otetaan vielä lyhyt kierros teemasta valta. Sen nyt on kuitenkin yksi elementti, jota on vaikea nyt ohittaa politiikassa. Katri Kulmuni, et ole enää ministeri, mutta jos nyt saat jatkomandaatin, niin aiotko nostaa tai nostotuttaa itsesi takaisin hallitukseen? Keskustan täytyy pystyä katkaisemaan 4 tappiollisen vaalin putki kuntavaaleissa. Ja kuntavaalit on se mittari, ylipäänsä vaalithan on se mittari, millä puolueen menestystä arvioidaan. Minä en ole johtanut vielä yksiäkään vaaleja, joten ennen kuntavaaleja en ole hakeutumassa valtioneuvoston jäseneksi ja kuntavaalien jälkeistä aikaa en ole edes pohtinut. Kuntavaaleissa keskustan täytyy kääntää tappioiden sarja voitokkaalle tielle. Annika Saarikko, Matti Vanhanen on sanonut, että hän ei jatka valtiovarainministerinä kauden loppuun. Otatko sinä tämän pestin vastaan, kun se aikanaan vapautuu? Liian monta jos-kysymystä peräkkäin. Ensinnäkin mä sanon, että mun mielestä puolue ei ole olemassa vaaleja varten, vaan keskustalaisella niin kuin aatteella ja ideologialla on tässä yhteiskunnassa itseisarvo, jota toki mitataan vaaleilla, mutta me tarvitaan myös ihmisiltä kokemusta niin kuin meidän kyvystä hoitaa asioita ja olla kiinnostava puolue ja luottamusta herättävä myös vaalien välillä. Kaikella sillä toiminnalla, mitä vaikkapa tämäkin keskustelutilaisuus edustaa. Mä ajattelen, että Matti Vanhanen on niin kuin herättää suomalaisissa oikeutetusti tällä hetkellä laajaa luottamusta ja on tärkeä lenkki myös tämän hallitusyhteistyön kannalta. Ja toivon, että hän olisi halukas jatkamaan siinä tehtävässä mahdollisimman pitkään. Ja en ole aidosti käyttänyt ajatustakaan siihen, että mitä tarkoittaisi, jos hän sanoisi, että nyt en enää halua jatkaa tätä tehtävää. Hän vastuullisena ihmisenä näkee myös tämän Suomen talouden niin kuin kriisiytymisen, miten se meitä lähestyy. Ja siitä pitää puhua avoimesti ja rohkaista, että miten siitä voidaan nousta. Ja näen, että Suomi tarvitsee tähän kyllä Matti Vanhasta ja keskustaa tähän vastuulliseen taloudenpitoon ja meidän linjaa hänen kauttaan. Jos hän katsoo toisin, se on sen ajan pohdittava asia ja siitä muuten ei tee päätöstä yksin puolueen puheenjohtaja, vaan keskustassa päätöksentekoelimet laajemminkin. Saarikko, ei sulle pois tätä kirstunvartijan vastuutettavaa? En tietenkään voi sulkea sitä tässä vaiheessa pois, mutta minusta vetoomukseni Matti Vanhasen suuntaan oli melko painokas. Petri Holmonen, haluaisit ministeriksi, jos tulette valituksi puheenjohtajaksi, onko joku tietty salkku jo tähtäisessä? Niin no, mä suhtaudun näihin asioihin, tällaisiin isoihin ratkaisuihin, niin kuin esimerkiksi siihen, että ketkä ja kuka on keskustan ministeriryhmän jäsen sillä tavalla, että niistä pitää keskustella porukalla. Eikä tehdä äkkinäisiä ratkaisuja. Niistä pitää keskustella porukalla ministeriryhmän, eduskuntaryhmän ja puoluehallituksen kesken, niin kuin meidän puolueen säännöt määrää. Mutta katson, että silloin kun puolue on hallituksessa, sen johtaminen on mahdotonta hallituksen ulkopuolelta. Keskusta menestyy kuntavaaleissa, jos meillä on visio. Pelkkä kentän kiertäminen ja vaalityö ei auta, jos meillä ei ole sitä visiota. Ja sen suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan pelastamiseksi se työ tehdään hallituksen kautta silloin, kun hallitusvastuussa ollaan. Ja katson, että puolueen johtajan pitää johtaa sitä, ja sitä johtamista myös suomalaiset keskustalta odottaa. Pelkkä hallituspolitiikka tai oppositiopolitiikka ei riitä. Keskustaa täytyy johtaa, ja se vaatii
työtä huomattavasti enemmän kuin vain hallituksesta tai oppositiosta käsin keskustan omaa tulevaisuustyötä. Ja sille haetaan luottamusta aina vaaleissa. Onko puheenjohtajana oltava hallituksessa? Kyllä sen on. Kyllä puheenjohtajana on oltava hallituksessa ehdottomasti. Kyllä meidän pitää valvoa hallitusohjelman toteutumista ja sen lisäksi mä sanon, että meidän sukupolven suurin infrastruktuurihanke on tämä digitalisaatio. Aikaisemmilla sukupolvilla, varsinkin keskustassa, ollaan rakennettu peruskoulut, tiet, sähköt, vedet, kaikki muut. Meidän on nyt vietävä tämä digitalisaatio maaliin. Me ollaan tilanteessa ihan oikeasti, missä metaforillisesti niin Suomeen on rakennettu kaikki tiet, mutta ei yhtään risteystä. Ja nyt tämä digitalisaatio pitää saattaa maaliin. Ja se tarkoittaa sitä, että alusta joudutaan tekemään niitä valtion sovelluskehitysrajapinta, kunnat on datavetosia, sinne tulee anonyymi digitaalinen identiteetti. Ja me saadaan tästä hajautettua yhteiskuntaa tämän digitalisaation kautta, mikä palvelee meitä niin kuin pitkälle tulevaisuuteen. Hyvä, kiitoksia. Me varmaan tässä vaiheessa siirrytään sitten tähän yleisön, otetaan kaikki mukaan tähän keskusteluun. Täällä on Marja Steenroos käsi pystyssä. Joo, Marja Stenros Yleltä. Pääministeri sai kovaa kritiikkiä puututtuaan UPM:n tehtaan sulkemiseen. Oletteko te ymmärtäväisiä sille, miksi UPM sulki tehtaan? Ja mitä tekisitte toisin, jotta seuraavaa tehdasta ei suljeta? Päättäjät eivät yksittäisten firmojen päätöksiin pysty puuttumaan, vaan jokainen firma toimii omasta lähtökohdasta. Mutta se, mihin päättäjät kyllä pystyvät puuttumaan, on se toimintaympäristö, että se on mahdollisimman kilpailukykyinen kansainvälisesti, että meillä Suomeen sijoittuu uusia investointeja, uusia firmoja, että firmat pärjää. Ja siksi tässä hetkessä kaikista tärkeintä on se, että kustannuskilpailukykyä ei saa heikentää. Yhtä ainutta ratkaisua ei saa tulla, jossa tulisi kustannusnousuja suomalaiselle yritteliäisyydelle tai teollisuudelle. Ja siksi esimerkiksi se, kun sähkövero on päätetty laskea sinne eurooppalaiselle minimitasolle, niin energiaveron palautusjärjestelmää, sitä ei saa poistaa samassa rytäkässä, vaan se vaatii huomattavasti pidemmän siirtymäajan. Koska jos se poistetaan samalla, niin osalle tehtaista tulee kustannusten nousuja. Ja se ei tässä tilanteessa ole mahdollista, kun Suomi on syöksymässä erittäin vaikeaan taloudelliseen tilanteeseen. Lisäksi tietenkin jo hallitusneuvotteluissa sovittiin, että päästökauppakompensaatiolle täytyy hakea ratkaisua. Minä tuen sen jatkamista, koska jälleen kerran, jos sitä ei tule, se nostaa tiettyjen yritysten ja tiettyjen toiminta-alojen heikentää niiden kustannuskilpailukykyä. Ja tämä on erittäin tärkeää käydä avoimesti läpi, että onhan hallituspuolella samanlainen käsitys taloudesta. Koska minun mielestäni tällä hetkellä niin ei valitettavasti ole, mutta me olemme sitoutuneet siihen samaan työllisyystavoitteeseen, jota täytyy nyt nostaa, joten tämä toimintaympäristön muutos on ollut dramaattinen vuoden aikana. Niin, minusta pitää tavallaan erottaa nyt kaksi eri aihetta. Toinen on se, mistä Katri musta puhui ihan hyvin konkreettisina keinoina siinä, että mitä pitää tehdä, että me vältettäisiin ja annettaisiin yrityksille, suuremmille ja pienemmille, sellainen tulevaisuususko, että Suomi on maa, joka haluaa pitää myöskin suuret investoijat ja suuret niin kuin teollisuuden työpaikat tässä maassa. Samalla meidän pitää olla tarjoamassa vastaavia viestejä myös pienille ja keskisuurille yrityksille, jotka on meidän erittäin merkittäviä työllistäjiä myös. Ja siinä tullaan pohdintaan paikallisen sopimisen merkityksestä ja siitä päästäisiinkö vihdoin tällä vaalikaudella sen suhteen eteenpäin. Tai vaikkapa yksittäisenä aiheena musta aivan liian pienelle huomiolle jäänyt valtiovarainministeriön esityksessä ollut tutkimus- ja kehitystoiminnan TKI-rahoituksen verohuojennus, jota yritykset voivat hyödyntää. Se on aivan niin kuin toivottavasti yritykset tunnistaa sen korvaamattoman hyvänä työkaluna, nyt kun pitää miettiä, mistä ikään kuin uusia kasvun eväitä. Ja sitten kokonaan toinen puoli on se, että se mitä tapahtui Jämsässä, näitä Jämsän kaltaisia voidaan nähdä seuraavina kuukausina myös lisää. Ja jos me joka kerta aloitetaan tällainen niin kuin yhteiskunnallinen riita siitä, että kenen syy, että niin kuin ahneen kuin suuryrityksen syy vai ymmärtämättömien päättäjien syy, niin ei yksikään työpaikka sillä palaudu. Mä ymmärrän, että tehtaan työntekijä ja hänen perhepiirinsä voi kokea kaiken tämän niin kuin kohtuuttomana ja epäoikeudenmukaisena. Ymmärrän myös, että suuryritys sanoo, että katsokaa tilastoja, katsokaa mitä Suomessa työ maksaa, miten kilpailukyky tässä maassa on kehittymässä, miten heillä ei ole ennustettavuutta.
mutta kumpikaan näistä näkökulmista ei tuo niitä työpaikkoja takaisin. Ja sen takia mä itse vetoan todella voimakkaasti siihen, että se ratkaisuhakuisuus löytyisi maan hallituksen sisällä, siitä huolimatta, että meillä on erilaiset näkemykset talouspolitiikasta. Totta kai, Suomen Keskusta ja sosiaalidemokraatit, varsinkin nykylinjauksilla, meillä on merkittäviä eroja näköjään siinä, miten me suhtaudutaan niin kuin talouden vakauteen ja myöskin niin kuin yritysten merkitykseen tässä maassa. Ja sehän on selvä. Silloinhan keskustalla on selvä kolo ja tilaus tässä hallituspohjassa kertoa, minkä puolesta me haluamme olla. Pohjimmiltaan suomalaisen työn ja yrittäjyyden puolesta. Ja meidän näköala ei tältä osin ole toivoton, koska mä en halua myöskään, että me päättäjät vaan manataan, kuinka huonosti tulee menemään. Me ollaan onnistuttu myöskin rakennemuutosalueella monin paikoin Suomessa. Mä oon nostanut esimerkiksi Salon, Nokian tehtaat omasta kotimaakunnastani, Kajaanin niin kuin loppuneen paperitehtaan uuden niin kuin kohtalon ja lisääntyneet työpaikat sillä tehdasalueella. Tai vaikkapa sen, että ymmärtääkseni Suomessa 35 datakeskusta on sijoittunut eri puolille Suomea, joista valtaosa on nimenomaan esimerkiksi vanhoissa teollisuushalleissa. Eli uudenkin kasvun eväitä on. Että on konkreettinen toimintaympäristön vakauttaminen yritysten näkökulmasta, ja sitten on niin kuin käytännön ratkaisut, joita me tullaan tarvitsemaan äkillisen niin kuin rakennemuutoksen rahoitustuella vielä valitettavasti muuallakin kuin Jämsässä. Yrittää pitää vähän tiiviimpänä puheenvuoron. Täällä on paljon hyviä kysymyksiä. Petri Honkanen. No joo, tässähän se peruskysymys on kysymys tuottavuudesta. Ja sehän jakmantuu useampaa osatekijää. Jämsässä Kaipolan tehtaan työntekijät ovat omalta osaltaan tehneet kaikkensa, että se tehtaan tuottavuus paranee. Ja samoin on tehnyt myös UPM. No, tosiasia on kuitenkin se, että Suomessa niin työvoimakustannukset kuin sitten nämä ulkoiset kustannukset, kuten kuljetuskustannukset, liikenteen kustannukset ynnä muut ja energiakin mahdollisesti on olleet niin kalliita, että se työ kannattaa nyt jatkossa tehdä jossakin muualla näissä oloissa, kun sen valmistettavan tuotteen kysyntä maailmalla vähenee. Eli pitää muistaa, että sille paperin kysynnän vähenemisellehän me ei makseta mitään. Että tuottavuutta pitää parantaa ja hallituksen pitää siinä tarttua toimeen niillä keinoilla, mitä hallituksella on. Toinen on tietysti tämä tuotekehityksen ja innovaatiotoiminnan edistäminen, se on keskeinen osa, mutta sitten myös esimerkiksi nämä teollisuuden kustannukset, kuljetus ja muut kustannukset on mun mielestä, niin ne ei saa nousta ja ne on myöskin yksi niitä reunaehtoja, miten minä ajattelen, että minun johdollani keskustan hallituksessa jatkamisen ehto niissä reunaehdoissa, mitä ajattelen. No, mitä sitten tulee muutoin tähän kokonaisuuteen, niin nämä työvoimakustannukset, jos tämä meidän työmarkkinajärjestelmä toimisi oikein, ja jos se toimisi hyvin tämä keskitetty järjestelmä, niin silloinhan nyt jo työnantajat ja työntekijät neuvottelisi työvoimakustannusten alentamisesta aktiivisesti, mutta eivät neuvottele. Niin se on mun mielestä kyllä osoitus siitä, että ei tämä meidän työmarkkinajärjestelmä kovin hyvin toimi. Ja sen takia pitää edetä paikallisempaan sopimiseen, ja hallituksenkin pitää siinä edetä. Koitan olla lyhin vastauksessani. Siellä oli kaksi työllisyystoimea pääministeri tänään, oli päivähoitomaksujen alennus ja oppivelvollisuuden laajentaminen. Mielestäni kumpikaan ei tule kasvattamaan työllisyyttä eikä ole varsinainen työllisyystoimi. Siksi mä koen, että tällä hetkellä tarvitaan todella paljon apua hallituksessa siitä, mitkä ne työllisyystoimet voi olla. Sitten toinen, mitä pääministeri sanoi, että nyt ei ole rakenteellisten ratkaisuiden, eikä tarvitaan suhdannepolitiikkaa. Mä oon samaa mieltä siitä, että tarvitaan suhdannepolitiikkaa, mutta mä oon eri mieltä siitä, että ei ole rakenteellisten ratkaisuiden aika. Nyt on rakenteellisten ratkaisuiden aika. Seuraava kysymys. Kiitos. Anniina Luotonen STT:stä. Keskustan poikkeuksellisessa tilanteessa siinä, että istuva puheenjohtaja haastetaan, kun hän ei ole edes, niin kuin Katri Kulmuni sanoi, päässyt koettelemaan kannatustaan kuntavaaleissa, niin mä kuulisin mielellään haastajilta, että mitä hän on tehnyt väärin, miksi haastatte hänet? Kiitos. Voin aloittaa varmaan tästä. Oma puheenjohtajaehdokkuuteni tavoittelu on pitkä harkinnan tulos ja myönnän aulisti, että se ei kuulunut alkuperäisiin suunnitelmiin, niin kuin olen myös julkisesti todennut. Mä ajattelin, että omalta kohdaltani tämä keskustelu käytiin loppuun silloin keväällä 2019, kun odotin meidän toista lasta ja totesin yhtälön mahdottomaksi. Ja sitä ei ole tarvinnut katua, vaan takana on erittäin merkityksellinen vuosi omassa elämässä. Se paine, joka keskustassa kevään aikana kasvoi, ehkä kannatuslukujen vuoksi, ehkä niin kuin suunnan puutteen kokemuksen vuoksi ja myöskin niin kuin toimintatapojen vuoksi kohdistui monina yhteydenottoina suuntaani.
Ja tajusin myös, että velvollisuuden tunteesta tai imartelusta ei voi lähteä näin vaativan tehtävän tavoitteluun, josta tietysti mulle on muodostunut käsitys viime vuosina, kun on saanut toimia vaikkapa puolueen varapuheenjohtajana. Mä tajusin, että mä oon tullut omassa poliittisessa toiminnassani sellaiseen tiehaaraan, että mun on mahdoton jatkaa, jos mä en täysillä usko siihen tekemisen tapaan. Ja myöskin, että en ole tottunut olemaan ihminen, joka niin kuin sivussa jupisee, vaan laittaa itsensä likoon. Ehkä tätä vielä suurempi syy oli se, että mä ajattelen, että tämä puolue, joka on itselleni todella rakas ja monelle muulle suomalaisille tärkeä, kaikilla ihmisillä rohkenen väittää on joku suhde keskustaan. Että tämän pitää olla isku kunnossa nyt, kun niin kuin koronankin myötä monen ajatuksen ja arvostuksen äärellä on tapahtunut muutoksia, jotka nimenomaan viittaa keskustan vahvuusalueisiin. Eli nämä olivat ne syyt, miksi itse olen mukana tässä kisassa ja omalla toiminnallani kerron sen, miten itse haluaisin tehdä, millaista linjaa edustan ja sitä ei rakenna se, että läpikäydään jonkun muun tekemiä virheitä, vaan minusta tämä kisa on jo sinällään varmasti tekemässä sen, että kuka ikinä valitaan viikonloppuna, niin puheenjohtajan mandaatti on vahvempi sen myötä, että tätä keskustelua on voitu avoimesti käydä. Se on myös demokratiaa ja kansanvaltaa, jota keskusta on aina korostanut. Petri Honkonen. No, mä kun lähdin silloin, se taitaa tulla tasan kuukausi, kun lähdin ja ilmoitin, että tätä puheenjohtajan tehtävää puoluekokouksessa tavoittelen, niin mä sanon, että keskustan pitää mennä eteenpäin. Ja me on liikaa tässä puolueessa keskitytty toisten tekemiin virheisiin ja liikaa on keskitytty keskustelemaan puolueen sisäisistä asioista. Ei suomalaiset mieltä sitä odota, vaan suomalaiset odottaa mieltä sitä, että me kerrotaan, millä me turvataan heidän työpaikat, millä me turvataan hyvät koulutusmahdollisuudet, hyvät sosiaali- ja terveyspalvelut, millä me turvataan niin kuin ne kasvuedellytykset, millä Suomi menee eteenpäin. Ja siitä meillä pitää olla se selkeä linja niistä keinoista, jonka taakse suomalaiset voivat tulla. Et pitää päästä tästä puolueen sisäisestä keskustelusta, ei suomalaiset siitä ole niin kiinnostuneita, kohti puhetta Suomen tulevaisuudesta, jota muuten minun mielestä tässä yhteiskunnassa ja myös eduskunnassa käydään aivan liian vähän. Mä olin 20 vuotta sitten Jaana Pelkosen kanssa Espalla juontamassa Eurooppa-päivää ja mä olin silloin Euroopan nuorisokonventin jäsen, paikallisyhdistyksen puheenjohtaja ja piirin hallituksessa ja päätin, että mä jätän koko päivän politiikkaan. Eli mä olin kaikissa mahdollisissa, sormet oli kaikissa, että mä olin perustanut yrityksen, mä ajattelin, että mä menen elämään, mä en lähde poliittiselle polulle, en tule, koska mä näin mihinkä se vie ja asuin 39 ostetta neljällä eri mantereella, kokosin reppuun niin kuin avauksia, aloitteita, parhaita mekanismeja. Ja nyt sitten luin sellaisen kirjan, missä ensimmäisellä sivulla luki, että kuinka pääset takaisin puoluepolitiikkaan, sen luki, että pyrit puolueen puheenjohtajaksi. Sitten kysyttiin, että mitä lukee toisella sivulla, mä sanoin, että mä kirjoitan sitä vielä. Mutta niin tosissaan, mulla on kaksi tytärtä, vanhin 6-vuotias, nuorin 3-vuotias. Ja mun mielestä Suomi on maailman paras maa, ylivoimaisesti paras maa. Meillä on asiat niin hyvin, että niin kuin tavallaan kun me asutaan täällä, niin me ei nähdä sitä eikä me ymmärretä sitä. Ja sen vaaliminen ja eteenpäin vieminen ja tällainen niin kuin positiivisen hengen ja inspiraation luominen sitä kautta, että avaukset on isoja tätä yhteiskuntaa eteenpäin vievää, niin se mun mielestä on puuttunut nyt politiikasta ja sen takia mä oon tässä, että mä tuon sitä tähän. Katri Kulmanen vielä kommentoida. Niin, minä tietenkin laitan itseni ja oman toimintatapani ja oman linjani, koska minun mielestäni tässä on kysymys nimenomaan linjasta, millä keskusta menee eteenpäin, aina arvioitavaksi kansanvaltaisesti puoluekokoukselle. Minä en kuullut vastausta toimittajan kysymykseen, että mitä kilpakumppanini olisivat tehneet toisin. Minäkin olen sitä miettinyt tässä koko kesän, enkä tiedä edelleenkään, mikä olisi se asia, minkä he olisivat tehneet toisin. Seuraava kysymys. Joo, Satu Sauman verkkouutisista. Mä olisin jatkanut vielä vähän tästä Kaipolan tehtaan kysymyksestä, kun Annika Saarikko tuossa alkuvaiheessa viittasi tähän, että kyse on muustakin kuin tahdosta, että myös tarvitaan taitoa sopia. Ja tässä tuli nyt jo osittain esille näitä yhteiskunnallisen riidan eroja, mutta kiinnostaisi vielä se, että miten näette tämän yhteiskunnallisen keskustelun, mitä tässä on käyty, että onko tässä niin kuin toimijoita, poliittisia tai muita, jotka niin kuin tietoisesti on pyrkinyt tästä puolin tai toisin rakentamaan riitaa, että nyt voisin toivota vähän konkretiaa lisää tähän ja sitten jos muutkin haluaisi kommentoida ihan tämä julkinen keskustelu tästä. Jos miettii yhteiskunnallista vakautta, jossa keskusta viime vaalikaudella toimi keskusta oikeistolaisessa hallituksessa, tällä vaalikaudella keskusta vasemmistolaisessa hallituksessa, niin kyllähän keskustaan kilpistyy se, että me teemme yhteistyötä kaikkien kanssa. Me emme ole kategorisesti laittamassa mitään puoluetta sivuun, vaan me olemme aina tehneet yhteistyötä kaikkien kanssa. Sopimisen taidosta.
Helmikuussa käytiin vaikkapa neuvotteluja ilmastoasioihin liittyen, jossa hallitus yksissä tuumin päätti perustaa uuden ilmastorahaston, laskea sähköveron eurooppalaiseen minimiin, erittäin merkittäviä teollisuuspoliittisia asioita. Kyllä minä omalta osaltani uskallan sanoa, että keskustalla oli niissä aivan ratkaiseva rooli, joten siksi sen sijaan, että me puhumme yksittäisistä yrityksistä, se toimintaympäristö ratkaisee ja siihen päättäjät voivat vaikuttaa. Ja nyt päättäjien täytyy toimia niin, ettei nosteta niitä sitä kustannuskilpailukykyä. Ja siksi, ettei heikennä kustannuskilpailukykyä. Ja siksi, vaikka nyt kun se sähkövero lasketaan minimiin, niin sitä energiaveron palautusta ei voi kerralla poistaa, vaan se vaatii pitempiaikaisen portaistuksen. Onko tässä ollut nyt sellaista? No, kaikki heittelyt veronkorotuksista ovat myrkkyä Suomen taloudelle tässä tilanteessa. Ja toivon, että niistä joka ikinen puolue pidättäytyy. No, tässä täsmennyksenä kuulunen kolme kertaa mainitut tämän energiaveron palautuksen, että sitä ei vielä pidä toteuttaa, että poistua, niin siihen kanssa joku kommentti tälle kierrokselle, jos vaan saa. No, minusta kaikkia vastaavia toimia on niin kuin syytä harkita. Ja, eli en sulje pois. Pidän minusta ihan varten otettava ajatus. Mutta ehkä niin kuin vastauksena vielä tähän kysymykseen, en mä tiedä, niin kuin, mitä se hyödyttää, että miten arvioisin Jussi Pesosen kirjettä. Hänellä oli aivan oikeus kantansa ilmaista, mutta on niin kuin myös tärkeää muistaa, että ei keskusta ole tässä nyt niin kuin vuorineuvoksia puolustamassa sanoessaan, että pitää tukea Suomessa yritteliäisyyttä ja ennustettavaa ja vakaata toimintaympäristöä, ikään kuin tulevaisuus näkyä. Oli kysymyksessä suomalainen pienyrittäjä tai suomalainen suuri teollisuuden työnantaja, jonka kasvu ja työpaikat perustuvat vientiin. Ei kysymys ole siitä, että me puolustaisimme sitä, joka nyt niin kuin tehtaan on perustanut tai sitä täällä Suomessa pitää, vaan puolustetaan suomalaisia työpaikkoja. Ja musta tämä keskustelu, jossa näkyy nyt todellisia niin kuin polarisaation keskustelun niin kuin kärjistymisen piirteitä, kaipaa nyt ratkaisuja ja samaan pöytään istumista. Se tarkoittaa, että sinne pitää niin kuin kutsua ja lisätä ymmärrystä, niin kuin Ilkka taisi sanoa, lisätä ymmärrystä niin kuin yrittäjyyden niin kuin reunaehdoista tässä maassa ja siitä globaalista kilpailusta, jonka osana me ollaan mukana. Siinä tietysti pitää olla ymmärrystä myös ammattiyhdistysliikkeen kokemuksista siitä, että miten työntekijät pysyy tässä mukana. Mutta samalla myös aika realistinen käsitys siitä, että jos ikään kuin me väistämme ja siirrämme yhä näitä vaikeita päätöksiä, niin sen jälkeen meiltä loppuu työkalut. Sitten ei enää mikään näistä täälläkin esitetyistä konkreettisista riitä, jos me ollaan liian pitkälle päästetty ulos mittaamaan tämä. Mä ymmärrän, että mielellään haluaisit semmoisen vastauksen, ikään kuin kumman puolelle te asetutte tai kuka on tehnyt väärin. Mutta tämä on Suomen keskustan minusta niinku suuri voimavara, että me emme ole niinku kenenkään niinku reunaehtojen niinku ja erilaisten niinku tahojen puolustaja, vaan suomalaisen työn puolustaja ja ratkaisuhakija tässä tilanteessa. Petri Honkonen. No, jos mietitään tätä keskustelua, mikä nyt syntyy ja näitä niin sanottuja poliittisia irtopisteitä, niin pakko sanoa, että olihan se Petteri Orpon kommentti, että tämä on hallituksen vika tämä kaipalon sulkeminen, olihan se absurdi. Kokoomus on ollut maan hallituksessa kolmessa edellisessä maan hallituksessa vielä vuosi sitten luomassa näitä edellytyksiä tätä toimintaympäristöä. Ja silloinkin tehtaita on suljettu. Ja silloinkin tehtaita on suljettu ja vielä enemmän itse asiassa kuin nyt tähän mennessä. Et tämä niinku puhe on kyllä aika absurdia heiltä, mutta en mä myöskään hyväksy sitä, että puututaan tällä tavalla niinku hallituksen taholta arvostellaan yksittäisen yrityksen ratkaisuja. Ja vielä ehkä tuohon Orpon kommenttiin jatkoksi se, että ei Suomen hallitus ole keksinyt iPadia tai verkkolehteä tai mitään muutakaan näistä, jotka tätä sanomalehtipaperin kysyntää oikeasti vähentää. Mutta tosiasia on kuitenkin se, että kyllä tämä hallitukselle on vakava paikka. Ja ihan ehdottomasti pitää hallituksen ruveta nyt rakentamaan tällaista yritysten ja teollisuuden kilpailukykypakettia, jolla näihin vastataan. Ja niin kuin mä tuossa äsken viittasinkin, niin kyllä mun mielestä keskustan tehtävä tässä hallituksessa on puolustaa sitä hallitusohjelman alkuperäistä ideaali työllisyyden parantamista, eli ne kasvumahdollisuuksien luomista. Ja kyllä mä koen, että se on myös reunaehto sille, että keskusta hallitusyhteistyössä jatkaa. Mun mielestä on tietyt ehdot edellytysti, jonka hallituksen pitää pystyä, jotta me siinä hallitusyhteistyössä voidaan jatkaa. Ei me muuten voida mennä eteenpäin, jos Suomen talous lähtee syöksykierteeseen ja ei voida selvästi osoittaa, että velkaantuminen loppuu. Täällä oli vielä tällainen lainaus, minkä otin aamulta, ettei työn tuottavuuden hedelmät jakautuisi vain osinkojen saajille tai omistajille, vaan myös tavallisille työntekijöille.
tässä esimerkiksi tässä lausunnossa, niin nyt kun me katsotaan, että yritykset on eriarvoisessa asemassa lain edessä, riippuen siitä, kuuluuko ne liittoon vai ei, sama työntekijöillä, niin näissä, missä ollaan niin kuin liitossa, niin eihän siellä, ethän sä voi työntekijänä mennä pyytämään euron korotusta, kun sanotaan, että mennään minimitessillä. Silloin mennään minimitessillä ja se on niin kuin piste siinä, että yleissitovuus tavallaan toimii myös niin päin, että ei voi saada sitä palkan korotusta yksittäinen työntekijä siellä. Ja sitten tämä toinen, että kyllä se pitää ymmärtää, että se, että yritys voi maksaa osinkoa, niin siinä on joku ottanut valtavan riskin, tehnyt aivan valtavan työn ja myös se sijoittaja ja se omistaja on tehnyt sen riskin, tienannut sen rahan, maksanut siitä verot. Et ei se, ole niinku, se ei ole paha asia, että siellä on valtavasti työtä takana sekä henkistä että fyysistä, että se osinko voi sieltä tulla. Ja tämähän on herkullinen tilanne tällainen, että kaikki pääsee huutamaan niinku vasemmalta ja oikealta ja päästään niinku otsikoihin ehkä viikon ajan tässä näin. Et kyllä mä peräänkuuluttaisin, että et me ollaan kuitenkin niinku maailman koulutetuin kansa, että nyt pitää istua pöytään, katsoa, että mikä on niinku AY-liikkeen rooli seuraavat 100 vuotta, sillä lailla syyttelemättä ja ottaa työnantaja ja kaikki muut pöytään ja katsoa, että nyt oikeasti rakennetaan tätä yhteiskuntaa, että tämä huutelu nyt pitää saada loppumaan, meidän pitää pärjätä. Ihan lyhyt kommentti Annika Saarikko, sitten Mika Koskisen kysymys. Mä seurasin politiikkaa vähän kauempaa, niin mikä mua eniten ärsytti, joka mua ihan niinku sairaasti ärsytti, on se, että politiikkaan on tullut todella paljon niinku lyhyen pelaamista. Ja osana sitä on myös tämmöinen uhittelu hallituksesta lähdöllä. Mä oon niinku suu auki seurannut sitä, että niinku joka viikko on joku syy, miksi voidaan niinku lähteä hallituksesta. Ja sitten niinku isojen ja pienten asioiden erottaminen toisistaan on niinku politiikan seuraajalle tässä keskusteluilmastossa ihan älyttömän vaikeaa. Ja sen takia mä haluan sanoa tämän, ja tämä ei ole uhittelua, ja tämä ei ole niinku uhmaa. Mun mielestä keskustalla me ollaan niinku itsetuntoisia ja oman arvon tuntoisia, ja me ollaan tämän hallituksen niinku toiseksi suurin puolue. Mutta tässä ajassa kellään ei ole varaa niinku uhota. Mutta sen mä sanon, että kyllä talouspolitiikasta ja työstä pitää löytyä yhteisymmärrys sosiaalidemokraattien ja muiden hallituspuolueiden kanssa. Ei ole hallituksella pohjaa, koska talouspolitiikka on väline niihin muihin hyviin päämääriin. Ja jos sellaista ei löydy, niin sitten on tosi kyseessä. Sitten joudutaan niin kuin katsomaan silmistä, että onko edellytyksiä jatkaa. Ja se on vaan fakta näillä niin kuin ajanmerkeillä, joita meidän ympärille tulee. Niin, keskustan puheenjohtajahan edustaa hallituksessa keskustan linjaa. Jos keskustan puheenjohtaja ei sitä linjaa siellä pidä, niin sehän olisi ongelmallista puolueen kannalta, koska ne kaikki linjat tehdään yhdessä ja yhteistyössä, ja sen linjan takana minä olen ollut. Joo, Mika Koskinen, Iltalehti. Keskustan puheenjohtaja valitaan Oulussa ensi lauantaina. Kuka voittaa kilpailun vaalin ja miksi? Minä tietenkin haen jatkoa omalle työlleni ja olen luottavainen, että kansanvalta toimii ja jatkokausi tulee. Meillä on työt edelleenkin kesken. Ja oikeastaan se, että kun kysymys on linjasta, alueellisesta tasa-arvosta, syvästä vihreydestä, siitä tulee työtä ja vain niiden kautta me pystytään tekemään niitä edistyksellisiä sosiaalisesti oikeudenmukaisia uudistuksia. No, mä uskon vilpittömästi siihen, että tämä maa tarvitsee keskustaa. Ja mun syy lähteä tavoittelemaan tätä puheenjohtajuutta on liittynyt nimenomaan siihen, että minusta tässä ajassa on paljon asioita, jotka viittaa siihen, että keskustalle olisi kysyntää, jos tämä puolue on kunnossa. Tavoittelen tosissani tätä tehtävää, jonka tunnistan vaativaksi, todella vaativaksi, mutta samalla myös innostavaksi. Ja toivon, että keskustan väki arvioi myöskin valitsevansa puheenjohtajaa suomalaisille. Ei pelkästään omalle joukolle, vaan sille, että me saavutettaisiin luottamusta myös puolueen ulkopuolella ja sitä kautta kasvatettaisiin myös meidän kannatusta ja saataisiin uusia ihmisiä tähän joukkoon. Uskon, että johtajuus ja toimintatavat ja myöskin kuva puolueesta on seikka, jota väki arvioi. Ja ilman muuta Katrin aivan oikein esille nostamat linjakysymykset, joita meiltä on eri puolilla Suomea tentattu. Ja liki kaikki maakunnat olemme yhdessä saaneet kertoa ja omista kannoistamme voineet sitä kautta ihmisille vastata. Kuka voittaa? No, totta kai olen lähtenyt kisaan mukaan sillä mielellä, että aion tämän tehtävän voittaa. Petri Honkonen on varmaan eri mieltä, mutta... Joo, minä uskon, että voin kisan voittaa, koska niin kuin sanoin tuossa aikaisemminkin, minä olen sitä mieltä, että suomalaiset odottaa keskustalta johtajuutta. Ja keskustalta odotetaan myöskin sitä visiota. Toistan tässä nyt itseäni, mutta suomalaisessa yhteiskunnassa on mun mielestä tietynlainen johtajuusvaje. Totta kai Suomea johdetaan ja ihan hyvinkin näin kuin pitääkin, mutta se,
että mikä puolue pystyy asettamaan uskottavimman tulevaisuusnäkymän ja mikä puolue pystyy vakuuttavimmalla tavalla vakuuttamaan suomalaiset siitä, että heillä on myös tulevaisuuden näkymiä. Tämä vie pohjan pois populisteilta ja tämä vie pohjan pois myöskin tältä kriittiseltä ja kärkevältä vastakkainasettelulta, mitä yhteiskunnassa aivan liikaa on. Ja mä näen, niin kuin tuossa kuvasin, että tämä hyvinvointiyhteiskunnan pelastaminen on meidän suomalaisten yhteinen haaste, mutta millään muulla puolueella ei tähän mennessä vielä ole oikeanlaista tai uskottavaa visiota siihen, ja keskusta pystyy sellaisen muodostamaan, ja mä haluan keskustaa sitä kohti johtaa. Ilkka Tiana. Kyllä voittamaan on lähdetty, niin kuin tietysti kaikki tässä kisassa se on tullut selviksi. Jos voitan, niin keskusta tietysti on kulttuuri- ja sivistyksen puolue, mutta jos mä voitan, niin kyllä se on seurausta siitä, että me ollaan valittu linja, jossa me ollaan eurooppalaisen yhteistyön puolesta puhuja, mutta tämä paketti muutetaan, ja meillä on siihen puolueena Euroopassa ainutlaatuinen mahdollisuus. Sitten meidän puolueen kenttä on ymmärtänyt sen, mä oon pystynyt kommunikoimaan sen sinne, että tämä digitalisaation maaliin vieminen on tälle yhteiskunnalle mun sukupolven suurin infrastruktuuriprojekti, ja se aloitetaan nyt ja viedään niin kuin kunnialla maaliin. Tämä olisi hyvä kysymys lopettaa, mutta lupasin Maria Sannikalle vielä yhden kysymyksen, niin siihen on varmasti vielä aika. Paljon kiitoksia. Tästä ehkä hyvä, siis mun kysymys on vain Katri Kulmunille, koska poikkeat siinä mielessä toki näistä muista hakijoista, että sinulla on nyt takanasi vuosi tässä tehtävässä, johon haet jatkoa. Niin haluaisin kysyä, että kun keskustan kannatus nyt ei ole lähelläkään sitä, mihin vuosi sitten tähtäsit, niin moni voisi pitää tätä epäonnistumisena, niin miksi sinä ajattelet, että tämä näyte on riittävä jatkoon? Eli miksi ansaitsisit tässä mielessä jatkon, kun vuodessa kannatusmittauksissa ei näy tämän parempaa värähtelyä? Ja toinen, hyvin spesifi kysymys, johon voi vastata myöskin lyhyesti, on se, että kun sinut valittiin viime vuonna ja nyt uudestaan, olet korostanut teemanasi erityisesti alueiden tasa-arvoa ja sitä, että suomalaisilla joka puolella Suomea olisi hyvä elää. Tämä on ehkä se keskeisin teema, joka sulla on ollut tässä vaalissa viime vuonna ja nyt. Niin mikä on tähän mennessä semmoinen yksittäinen, konkreettinen, merkittävin tekosi sen eteen, että suomalaisten asumisedellytykset joka puolella Suomea ovat parantuneet tämän vuoden aikana? Kiitos. Kiitos. Niin kannatushan on aika lailla samoissa luvuissa, missä ne olivat vuosi sitten. Keskustan kannatus on laskenut 6 vuotta. Ja totta kai, kyllähän luottamuksen palauttaminen vie aikaa. Kuten moni on todennut, niin tämä on pitkän matkan juoksu. Minua testataan nyt sprintillä. Ja minä ajattelen, että ainoastaan sillä, että keskusta saa suomalaisten luottamusta päivä kerrallaan, sillä, että he luottavat, että tämä on se porukka, joka pitää heidän puoltaan, missä tahansa he asuvat. Jos kysymys on pienimmistä eläkkeistä, niiden parantamisesta, jos kysymys on siitä, että kuinka siitä pienestä palkasta voisi jäädä kukkaroon hieman enemmän, tai jos kysymys on siitä, että kuinka se pienyrittäjä voisi palkata ensimmäisen työntekijän, tai siitä, että se pienten lasten perhe saisi parempia palveluita, näiden asioiden puolesta Suomen keskusta on. Sitten tähän alueelliseen tasa-arvoon. Minuahan syytetään julkisuudessa välillä aina myös kovasta aluepolitikoinnista. Mutta kysymys on ihmisten välisestä tasa-arvoista. Tämä on, kuulkaa, niin vakava asia. Tämä on yhteiskunta rauhaa pahimmillaan järkyttävä asia. Jos me seurataan, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa, mitä tapahtuu Iso-Britanniassa, miksi keltaliivit osoittivat Ranskassa mieltä, missä siellä on se tausta vire. Kyllä siinäkin on kysymys alueellisesta tasa-arvosta. Ja kuinka voi olla ihmisten välistä tasa-arvoa, jos se ei ole alueellista tasa-arvoa, että kaikilla on yhdenvertaiset mahdollisuudet. No sit tullaan siihen sun kysymyksestä, mitä olet saanut aikaiseksi tämän eteen. Suomen Pankki on kiinnittänyt huomiota, että kiinteistöjen hinnat ovat lähteneet eriytymään eri puolella maata. Kun Suomen Pankista kysyy, että mitä tälle asialle voi tehdä, niin kyllä sieltä yleensä vastaus on elinvoima. Kyllä minä sanon, että vaikka tämä sähköveron laittaminen eurooppalaiseen minimiin, se ei ollut hallitusohjelmassa niin kirjoitettu, mutta me väänsimme siitä Vuosaaressa, että se laitetaan sinne minimiin. Koska missä nämä isot tehtaat on? Ne on niissä seutukaupungeissa, jotka ovat tämän maan viennin selkäranka. Missä niiden kiinteistöjen arvot ovat laskeneet? Näissä samoissa monissa pienemmissä kaupungeissa. Joten se, että siellä se teollisuuden toimintaympäristö on parantunut, on mitä suurimmassa määrin myös aluepoliittinen teko. Oliko Olli Varis siellä vielä kysymyksiä vai? Meillä on tässä vielä aikaa kahdenväliselle haastattelulle ja jätetään reilu 10 minuuttia niille tässä aikaa. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos teille. Kiitoksia. Kiitos. Oulussa nähdään. Kiitos. Ja tervetuloa. Tervetuloa. Kyllä. Sitten hajotettu.